Omaa sukua Tuulonen, Toivo Tuulonen. Aurora. Mäkin olen vähän miettinyt tätä herra Tuulosta. Toivo, Tuulonen ja Uosi. Askas. Meillä on tässä vuosisadan vainoja hoidettavanamme. Vai uskotko sinä tähän Dudley vai Tuuloseen vai mikä se nimi nyt oli? Meitä on huijaa. Minä tulin katsomaan tällä kertaa ruumista. Tätä nyt tähän voi jättää. Kai sinä sen ymmärrät. Ei tietenkään. Heittelijättöhän on rikos. No niin. Vihdoinkin kahden. Voi voi. Huomasitko miten kiintyneitä he olivat vainajaan nyt tässä filmassa? Oliko Tuulonen tuttu? Mitä luulet? Tarvitaanko lapioita? Itse asiassa minä tulin kyllä tapaamaan tyttöjä. Oletteko te joku kylähullu?